Hyvät katsojat, tänään olemme täällä Inkoon kauniissa saaristoluonnossa katsomassa kitumetsää, kalliolla kasvavaa kitumetsää. Kuten huomaatte, täällä on tosi kaunista, aurinko on niinku laskemassa jo hiljalleen. Luonto näyttää tosi hienolta. Niin kuin näette, puusto on todella hienoa. Todella hienoa tällaista kitukasvusta puustoa. Mutta mitä me löydämmekö täältä? Ilmiselvä suomalainen korpimetsän soturi. Hyvää päivää. Kuka sinä olet? Mä oon Perttu Kuulervo. Mitäs Perttu sä siellä puussa teet? Mä suojelen näitä mäntyjä. Ja onko tämä niinku ihan elämäntyö? No, 3 vuotta on täällä ollut. 3 vuotta? No kun täällä oli kerran puuhakkoja, mutta ei niitä enää ole näkynyt. Ja. Otat niinku varman päälle? Kyllä. Ja. Ei tässä muuta voi. Joo. Tuletko sä ikinä alas? No, toivottavasti, mutta on vähän jäänyt kohmeloon noin raajat. Eikö millään irto? No, oon yrittänyt, mutta vähän on koukussa. Aiha. Käytkö sä ikinä kusella tai paskalla? No, tonne alas. Suoraan alas? Niin. No, hyvät katsojat, en viitti näyttää puun juurta, koska se ei ole kovin säädyllinen kuva, mutta uskotte varmaan toimittajan sanaa ja haastateltavan. Mites tämä... juotavaa vähän tänne? Aiha, tossa, ole hyvä. Niin kuin huomaatte, suomalainen korpisoturi, todellinen metsien asukas, juo sitä ainoata oikeaa Karjala takaisin tietenkin, niin kuin näkyy. No, mutta hyvää päivänjatkoa ja näkemme uudelleen. Tuu käymään taas. Joo. Tuossa erossa vaikka makkareita. Okei, selvä. Saat pitää ton. Ole hyvä. Kiitos. Hannu Toivonen, kaunis Suomen Inkoon luonto.